Sitten. Meillä onkin uusi tulokas. Ismo, kertoisitko vähän itsestäsi? Joo. Mä ajattelen ripästä oikein kunnolla ja hypätä sillalta alas. Onko näin käynyt aina? No eihän sitä voi tarkkaan tietää. Ismo Laitala tuu eniten kärsimään ja sitten pari Jukkaa. Tulit sä nyt naisystäväs vuoksi tänne? No en! Perunamuusia siskon makkaroilla höystettynä. Ja jälkiruuaksi kaakeleita. Voi helvetti! Sitten mä vaan. Anteeksi! Ja sä haluaisit nyt löytää semmosia keinoja niin kuin hallita tommosia järjestäviä tilanteita. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. No joo, ongelman myöntäminen onkin hyvä asia, mutta sä tarvit tukea itse siinä prosessissa. No, ei mulla ole mitään ongelmaa. Suosittelen, että sä aloittaisit yksilöterapian. Yksilöterapia? Ei tää mun koko liha piivi. Nyt niin vakavaa. No, kyllä se sun tilanteessa olisi parempi. Yksilöterapiassa päästään enemmän pureutumaan siihen sun ongelmaas, kun ryhmässä me enemmänkin etsitään semmosia väkivallattomia ratkaisumalleja. Ja höpön. Menikö homolta pupu pöksyy? Mun ei tarvitse kuunnella tollasta. No nyt ensiksi sun pitää muuttaa toi sun ajatusmallis. Onko mulla joku ukko? Tarkoittaa sitä, että muutoksen täytyy tapahtua sun, eikä kenenkään muun takia. Mutta joku ukko kärsii. No, kärsitän sinäkin, monella tapaa. Niin kuin sinäkin. Tää on vervojen petihommat takaisin. Hei. Mä toin vähän kaakeleita. Sä sitten tulit. Joo. Eihän se terapia koko päivää kestä. Sä tulit noin vaan omilla avaimillasi. No joo, totta kai. Eikä mä tullut huonoa aikaa. Mistä te oikein juorusitte mun selän takana, hä? Mä oon pahoillani, Ismo. Mun on nyt ajateltava Julia ja mua. Minkä ihmeen takia? Sun täytyy lähteä. Tää ei oo enää sun kotis. No niin, varmaan joo. Saisinko avaimet? No ei tietenkään se käy. Muutako mä tonne takahuoneeseen vai?